Kaikki autot on viivalla. Kymppisekunnin taulu. Korhonen, Rajala, Siurua, Poilainen, Östenbakka, Liimatainen, Haukka ja B-finaali. Rajala jätkää katsettuna osumaan. Korhonen kaataa siinä heti lähtökiinnyksen. Siurua päätyy sinne. Nyt on ahdasta. Yksi pyöräyttää. Pääsee Siurua jatkamaan. Siurua kärkeen Rajala kakkospaikalle. Moilanen kolmospaikalle. Moilasella on ongelmia. Östenbakka nousee sinne kolmospaikalle. Rajala kakkosena edelleen siellä. Siurua kärkipaikalla. Sitten taas tulee biljetti. Katsotaan, tulee kohta tänne. Östenbakka jatkaa kolmospaikalla. Liimatainen neljäspaikalla. Liimatainen vähän pompottaa siellä koko ajan. Eli kilpailijan numero 261, Jori-Pekka Rajala, mustavalkoinen lippu, syynä kiilaaminen. Näin Siurua oli ensimmäinen kierros. Rajala jatkaa edelleen kakkospaikalla. Östenbakka ei ole saanut sitten kurattua tuota eroa kiinni yhtään. Liimatainen nelospaikalla 236. Haukka on siellä vihreä viidentenä. Korhosen auto on katollaan tuolla edelleen. Korhonen on sitten autosta ulkona, eli kaikki siinä mielessä kunnossa. Ja Moilasen auto on jäänyt sitten tuonne nelospisteelle. Siellä on keltaiset liput eli ohituskielto merkkinä, mutta siellä ei nyt ketään ole niin lähellä sitten toisiaan, että siellä juuri ohituksia nyt päästään tekemään. Rajala on nousia paikalla, Siurua, Rajala lähtevät viimeiselle kierrokselle. Rajala tietää, näkee peileistä, ettei ole hätäpäivää, ja Siuruan tomppaliina joukkue kaveri siinä edellä, niin kyllä Rajala tietää, että onko pitää sitä hyvää mahtia siinä, ettei sen takaa pääse ahdistelemaan. Näin Siurua ja Rajala menevät tuolla nelospisteellä, jos sen pakereet kolmospaikalla. Saitun kaarteesta tullaan ulos Siurua johdolla. Ja keltas liput jälleen heiluu, siinä voidaan ottaa rauhassa pois sitten. Siurua nousee A-finaaliin, tuulettaa vähän sen ratin takana jo Rajala A-finaaliin. Österbakka B-finaaliin kolmas, Liimatainen B-finaaliin neljäs ja Haukka Pertta-finaaliin viides.